mökkimies.com. Me ollaan herätty nyt joskus tuo 7 ja me saatiin yllätyskutsu häihin. Ja kunniahan se tietysti on, koska me ihan perinteisesti sai häät. Ja mennään vissiin kattoo seremoniaa. Mä en tiedä monelta, se alkaa vissiin 9 ja 12 tullaan takas. Ja mä tiedä. Vähän pihalla taas kaikista. Me ollaan nyt täällä seremonia paikalla ja ensimmäiseksi vissiin syödään, jos mä ymmärsin oikein. Ja mulla ei mitään haju, mitä tässä tapahtuu, mutta siis Lab on yksi niinku morsiusneidoista. Seremonia tapahtuu tuossa oikealla puolella musta. Täällä on aika paljon porukkaa. Just siis syötin aamupalaa ja nyt tulee jo herkkuja pöytään, että saa nähdä miten tässä käy. Miks näen tossa? Syön. What is the thing with this? Why sticky rice? Yeah. And learn, yeah. Tom. This is Tom boy. Tom boy. Okay. โอ้ย ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอ้ En mä tiedä, mitä täällä tapahtuu. Ruokaa tulee vaan pöytään ja jotain. Pitikin syödä aamupala. Sen verran vielä sanon tässä, että tosiaan vaikka täällä on 2 telttaa, niin silti nämä sukulaiset on niinku jaettu tänne 2 osaan, eli ei ole niinku omia telttoja jommankumman suvulla. Nyt mennään vissiin kuvaamaan morsiuspariin ja kengät veke. Arvaa 5 kertaa, kun meillä nauhakengät jalassa. Onpa tietenkin. Ei niinku valokuva tässä aina tarvi ihan niin vakavakaan vissi olla. Sulhanen tulee tommosen ison seurueen saattelemana. We're kinda marching. Yeah. Like make a lot of noise that people know that they are coming to ask for the girl to get married. Yeah. Like ask permission and like that kind of stuff like being. Okay. Paikan päällä nyt on vaan tän morsiamen perhe. Ja täällä tanssien tulee niinku miehen perheet, siellä on pelkästään toinen puolisko ja... Tarkoitus on siis pitää niin paljon meteliä kuin mahdollista, että morsiammen vanhemmat tietää, että tulee kosio matkalle. Ok. Tietty askelluskin, mitä nää tekee koko ajan. Ja siis tosiaan kosia matkalla on mies. Mä en oo vielä nähnyt sitä miestä ollenkaan täällä, että se varmaan tulee jossain perällä. Siis nää kaikki, mitä heillä on käsissä, on lahjoja sille morsiamelle. Noiden paketteja sisällä, mitä heillä on käsissä. Mitä heillä on käsissä on kultaa ja rahaa. Siellä näkyy setelinippuja. Siinä on valkoinen puku päällä on varmaan mies ja hänen äitinsä. Okei, eli siis tää on joku ovi juttu tää valkoinen nauha.
niistä naruista tehdään ovi tuonne morsiamen luo. Että ihan hauska perinne, että voi olla aika näkyy ollut muutamasta vuotta sitten, kun tuommoinen kulku on tullut kylän läpi. Ja siellä on oikeasti mennä kysymästä morsiamme kättä. Se on hieno näky. Täällä on nyt varmaan oikeasti 30 astetta lämmintä. Ja tuolla miehellä on silkkipuku päällä, mikä ei hengitä yhtään. Paksua silkkiä ja siis jengi koko ajan yrittää tuuletella sitä ja kaikki ettei spökraa tänne, mut nyt ne on jo aika pitkällä, tässä on nyt varmaan mennyt joku puoli tuntia, ne on tuolta asti tullut osaa ja luovuttanut ja mennyt tonne juomaan juotavia ja istuu varjoon. Nyt varmaan seuraavaksi tulee se virallinen osuus, kun mies pyytää sitä kättä morsiamme vanhemmilta. Äsken kuulu mikistä, kun mies kysyi morsiamme isältä, että saanko hänen kätensä, ja vastattiin myöntävästi, ainakin siitä kuulostaa. Pakko tässä vaiheessa kertoa, kun kauhean meteli, eli siis sulhanen kysyi äsken niin kuin täältä morsiamme isosiskolta, että saanko mennä naimisiin niin kuin hänen siskonsa kanssa. Ennen sitä vanhempaa siskoa. Sisko kysyi, että mitä varten sä haluat? Tämän vaimoksi, nehän vastata lapsien äidiksi. Joo, ja mikä oli tietysti hyvä vastaus. Kysyi, että mitä sulla on annettavaa, se vastasi, että sydämeni. Niin, sulhane. Ja se oli hyvä vastaus. Se oli hyvä vastaus, sukulaiset tykkäs. Eli aika romanttista! Sisälle annetaan nytten niinku tän sulhasen perheelle tuolit, että he pääsee istumaan. Täällä on nyt vaan sisällä sulhasen ja morsiammen perhe, lähimmäiset. Ensin antaa kunnioituksessa noille tyttären perheelle, sen jälkeen sulhasen perheelle. Sen jälkeen tulee myöteistä. Niille vanhemmat antaa nyt niinku siunaksensa ja antaa toivottaa hyvää onnea suhteelle. Me kuultiin, että miehen perhe on antanut tytölle 1 000 000 rahaa todisteeksi, että hän pystyy huolehtimaan tästä tytöstä. Siis oikealla puolella on morsiamme vanhemmat ja vasemmalla puolella on sulhasen vanhemmat. Tässä keskellä istuva vanhempi rouvashenkilö ei ole mitään sukua kummallekaan perheelle, mutta hän on niin kuin ihminen, ketä he kunnioittaa. Ja nyt tosiaan on siis sormuksen laitto. Pariskunta menee tonne alttarille ja siellä on pyhävettä. Ja se millä oksilla, niin se on kulta hopea puu. Ja se on entuudestaan siunattu, se on jostain täällä perheen pihalta poimittu. Ja se vesi on niinku siunattu niinku ennen kuin se lyödään niinku päähän. Ja joo, ja siis tää on tosiaan niinku morsiamen perheen maatila ja talo, koska se sulhanen tulee just tänne sen kulkuen kanssa. Niin sitä varten se on niin kuin täällä järjestää nähdä. Ei sille oikeasti ole vissiin pätäkästä kiinni, että kyllä se oikeasti vaatii aika paljon rahaa sille naimisille. Joo, siinä oli miljoona patia oli pöydässä ja timantteja ja kultaa, mitä pitää tuoda. Miettii kuinka paljon täällä on vieraita, niin kyllä tämä häät vie aika paljon rahaa. Niin sen sulhasen piti antaa sille morsiamen pikkusiskolle kans kultasormus sen takia, että hän niinku kiittää se pikkusiskoa myös, että hän saa naida tän isosiskon ennen kuin hän on naidunut.
Tässä on se pyhä vesi, millä heitä saa siunata. Ja istuu tuossa tuoleilla koko sen ajan, kun ihmiset haluaa ottaa kuvia. He istuu siinä niin kauan, kunnes kaikki vieraat on valmiita ja heidät on siunattu. Ja täällä on tosiaan bileet alkamassa aika hyvin. Niin kuin näkyy, täällä on nämä kaksi telttaa. Ihan täynnä sakkia. Laskettiin Tuukankaan nopeasti, että sellainen 900 vierasta varmaan aika realisti. Ei kai siinä sit. Joo, niin siis äsken käytiin siunaamassa hääpari. Kaadettiin semmoista simpukasta tehdystä kannusta vettä niiden käsille ja siunattiin ne. Sitten saatiin tommonen pieni söpö pussukka lahjaksi. Millan tuleva baarilaukko? En mä käy ikinä baarissa. No tosiaan tahot tos pyytää vielä anteeksi videossa pientä havaittavaa sekavuutta. 30 asteen lämpö sekä ensimmäistä kertaa Taihaissa vierailevan oltiin vähän hukas. Ja jotkut asiat sit saattoi jäädä vähemmälle huomiolle. Mut häät oli kuitenkin todella lämminhenkiset sekä perinteiset, eikä huumoriakaan tosiaan puuttunut. Ja oli tosi upeeta nähdä, kuinka perheet ja ystävät oli kokoontunut isolla joukolla saattamaan tän nuoren parin avioliittoa. Ja vielä suurempi kunnia oli sit päästä todistamaan sitä kuitenkin tälleen ulkopuolisena. Ja me toivotaan parille onnellisia avioliittovuosia sekä onnekkuutta kaikille valinnoille.